siinä vaiheessa, kun matsi loppui, tuli maailmanmestaruus, siitä hetkestä, kun pilli tai tulee se summeri, niin mitä sä muistat siitä hetkestä, kun matsi loppui? No varmaan ihan, tai itse asiassa on paljon kysytty tämä ennen kuin tätä leffa lähti tekemään, ja oikeastaan näiden vuosienkin aikana erinäisiä tilanteita on finaalipäivän aamusta tai mitä heti matsin jälkeen, niin aika vähän muistaa ja semmoisia selkeitä mielikuvia. Että oikeastaan mulla oli ihan muutama minuutti ennen, kun mä olin seison laidan vieressä ja Kurre oli siinä vieressä ja oli siellä sanoi, niin kuin, että me tehtiin se, niin se on semmoinen ihan selkeä muistikuva. Mutta se, mitä heti matsin jälkeen mulla tulee oikeastaan, kun oltiin sitten suorassa TV-lähetyksessä ja sitten siitä, kun mentiin koppiin, niin sitten taas alkaa muodostumaan selkeitä ajatuksen juoksuja. Et siinä välissä niin se on aika sellaista sumuista hauskanpitoa ja juhlaa, mutta en muista tarkkaan. Niin, sumuista hauskanpitoa ja juhlaa nyt tälleen näin meidän kesken, vaan kauan ne juhlat oikeasti kesti? No eihän ne nyt siis montaa päivää, mutta toisaalta mehän oltiin sillä aika nuoria, että sen takia me ei välttämättä muistetakaan ihan kaikkea. Me oltiin aika nuoria ja sillä niin kuin energisiä. Mut joo, olihan se huikea tulla Suomeen ja nähdä, mikä se oli. Ja oli Helsingissä ja itsellä Espoossa ja sitten vielä Turkuun mentiin niin juttua, että se kyllä niin kuin kosketti ja näki joka paikassa, mihin sitä meni. Niin, kyllä niitä oli jonkun verran. Maalivahdin silmin se viimeinen ottelu. Paljon Suomi teki maaleja, vastustaja teki yhden maalin. Minkälaisia ajatuksia sulla oli siinä vaiheessa, kun oltiin aika selvässä johdossa, niin minkälainen se oma fokus siinä oli? Kuinka paljon sitä tuli katseltua ylös kelloa, että paljon aikaa jäljellä? No totta, jos puhutaan, niin totta kai sitä katteli sitä kelloa, mutta kuitenkin pyrki pitämään ne omat ajatukset koko ajan siinä pelissä. Ja, koska on muutama kerran tapahtunut näin, että Ruotsiin vasta ollaan johdettu peliä just. Ja joskus, niin ja aika montakin kertaa, niin kaveri on tullut rinnalle ja mennyt ohittekin, mutta kyllä se oli varmaan se niitti sille pelille, jos miettii niin se jutin tekemään heti kolmannen erän alkuun se 4-0 maali, niin kyllä silloin niin kuin itselläkin tuli semmoinen tunne, että nyt ollaan lähellä. Asenne on rock. Radio Rock.